Aluksi se oli kuin ennen. Kopla oli taas entisensä. Mutta sitten me huomattiin, että Mörin sydän ei ollut mukana. Ilman gurun lupaa lopettaa uniaikakoulutus, hän ei tuntenut oloaan kotoisaksi Koplassa. Meidän piti auttaa häntä. Niin, me pakattiin kamat, puettiin päälle valeasut ja suunnattiin Australian takamaille. Matkalla Möri kertoi meille opettajansa uskomattomista kyvyistä. Ilmeisesti tämä guru pystyi ihmeellisyyksiin. Hän käytti uniaikaa soluttautuakseen ympäristöönsä ja pystyi jopa ohjaamaan heikkomielisiä. Jos edes puolet jutuista oli totta, mun oli pakko tavata tää tyyppi. Meidän koplan piti kasvaa isommaksi päästäksemme Cooperin holviin. Ja tämä guru, takamaiden medio, oli juuri sitä ainesta, mitä me kaivattiin. Kun me lopulta saavuttiin takamaille, asiat olivat kuitenkin muuttuneet. Eikä gurua näkynyt missään. No niin, se on Signy Fini täällä Sly Cooper kolmosen parissa ja nyt me lähdemme juristelemään Australiaan. Tonko voi näköjään skipata? Osaan jo pelata Mörrinä. Kyllähän me nyt Mörrinä osataan pelata. Ei meillä niin huonoja tässä pelissä kuin minkä olla. Eipä mitään mielenkiintoista. Lähdetään suorittamaan ensimmäistä tiedustelutehtävää. Ovat tuoneet paikan etsiessään opaleja. Olkaa varovaisia, he suojelevat löytyjään raivolla. Ei ole vieläkään sitä laskuvarjoa, vaikka mä niin aina luulen. Mutta tästä pääsee kumminkin tänne asti. Ja otamme arvoesineitä, mikäli me ei osuta tuohon tehtävän jutskaan. Noin. Pronssikynä. Mestarini viettää suuren osan ajastaan tuossa luolassa tarkkailen laaksoa ja miettimällä syvyyden syvyyksiä. Voisitteko te kertoa hänelle siitä, että mä lopetan harjoitukseni? Totta kai, Kamu. Odotan hänen tapaamistaan. Se, jota sä kutsut mestariksi, on aika epeli. Voi, hän on mahtava! Hän ryömii ajatuksine ja pelästyttää teidät kuoliaaksi. Mahtavaa. Piti vielä pieni ryyppy ottaa tuosta Coca-Cola tölkistä. Tosiaan, nyt me feilattiin ja nyt me kuollaan. Tosiaankin, mistäs mä puhuisin? No mä voisin vaikka aloittaa siitä, että mun kuuluisi olla täällä. Ja en mä tiedä. Perjantai-ilta mua väsyttää, vaikka kello ei ole edes 8 vielä. Johtuu varmaan siitä, että nyt tulee kutskinen. Sori, Kamu, täällä ei ole ketään. Onko sulla hajua, missä hän voisi olla? No, tuossa hän asuu, mutta hän ei viihdy täällä hajun vuoksi. Hajun? Pitkä tarina. Mun piti pyytää anteeksi kuukauden ajan, ennen kuin hän suostui puhumaan mulle. Mitä sä teit? Jotain hirveää, Sly! Jotain hirveää! No kiitos kun kerroit. Mä lähden majalle. Joo. Mörri teki jotain hirveää. Mutta hajusta ja hirveästä teosta me voimme jo melkein päätellä, että mitä tapahtui, mutta eipäs puhuta siitä, vaan jatketaan siitä äskeisestä puheenaiheesta, elikkä miksi mua väsyttää? Se johtuu siitä, että en oikein nukkunut hirveän hyvin.
tuntemattomista syistä johtuen ja... Tämä paikka on täynnä seinäkoukkua! Kaivosmiehet ovat vetäneet niillä purjaan! Sä taidat päästä hajoittelemaan seinäkiipeilyä! Niin tota... En nukkunut kovin hyvin ja sitten oli aika kiireinen päivä. 7:00 piti lähteä kouluun ja 4:00 olin kotona ja... Tulee taas kutskin ja jatketaan taas sen jälkeen. Sori Möri, ei näy ketään ja näyttää siltä, että guru taisteli täällä jonkun tai jonkin kanssa. Musta tuntuu, että kaivosmiehet veivät hänet. Voit olla oikeassa, he tulivat tänne vihaisina huutamaan ja hänen rauhallisuutensa ärsytti heitä. Sitten hän yritti löytää keskitien ja he vaan sekosivat ja ajoittivat kaiken ja veivät hänet. Mihin sä luulet, että hänet on viety? Hänet on viety! Mun mestari on poissa! Jos antaisit luurin Bentleylle. Vaikea sanoa, mutta kaivosleirin kartasta päätellen mä veikkaan, että he käyttävät vankilana tuota aluetta, jota ympäröi paaluaita. Sinne voisi päästä tuon mäen kautta. Eiköhän se onnistu. Pidä vain silmällä tuota hyrrakopteria. Mä olen varma, että sillä guru löydettiin. Hyvä vinkki, kiitti. Elikkä siis... Koulupäivä 8:00-3:00. Mutta silleen niinku asuu Korvessa, niin siinähän on semmonenkin huono puoli, että 7:00 lähtö taksiin ja sitten tunnin kestää matka about ja sitten 8:00 aikaan ollaan koululla ja sitten 8:00-3:00 koulua, koulun jälkeen linja autoon ja sitten ollaan 4:00 aikaan kotona. Ja sitten kun mä tulin kotiin, niin sitten mä kuvasin sen perjantain pelinurkkauksen. Elikkä tää on sama päivä, jolla mä kuvasin Dark Cloudsia, mutta en sitten tiedä, että kuinka kaukana tää video on. Siellä videolistassa sitten Dark Cloudsista. Sä olet varmaan guru. Mä olen Mörin ystävä. Hän tuli pyytämään vapautusta harjoituksista. Hana, huomataan häntä. Toki, mä vapautan sut täältä, niin etsimme hänet. Hai, haluu saan paata. Etkö sä mukaan lähde muuten? Hata tuupa, hata fintind, hata ja... Niin, mä näin, että kaivosmiehet ovat pistäneet paikan mullin mallin. Mitä tulee sun keppiisi ja kuukiveen? Mä ja mun kopla hallitaan epäoikeudenmukaisesti vietyjen esineiden takaisin hankinta. Ei suostu lähtemään ennen kuin saa keppinsä ja kuukivensä. Hän myös vaatii meitä hätistämään kaivosmiehet Aierrockista. Vain silloin uniajan henget ilmestyvät ja guru voi käyttää taas voimiaan. Sly taisi tehdä häneen vaikutuksen, koska nyt hän haluaa tavata sekä Murrayn että mut erikseen. Hän puhui henkisistä keskuksistamme. Mä löysin yhdestä kaivosmiesten käytävästä helpomman reitin kurun vapautukseen. Hän myös kertoi, että kaivosmiehet olivat kaivaneet esiin pimeän maan naamion. Hänen tehtävänsä oli kai vartioida sitä, ja nyt kun se oli esillä, jotain pahaa kuulema tapahtuu. Kuulostaa hölyn pölyltä, mutta mehän ollaan kohdattu eriskummallisia juttuja silloin tällöin. Joten mä en aio painaa tätäkään uhkaa villaisella! Elikkä siis olin puhumassa siitä, että kuvasin tänään sen Dark Clouds perjantain pelinurkkauksen, mutta sitten siitä ei ole varmuutta, että kuinka kaukana tämä video on siitä Dark Clouds-listasta. Mulla on nimittäin tällä hetkellä tätä Sly Cooper-sarjaa. Mulla on editoimatta tällä hetkellä tuo osa 4, 5 ja mitä kaikkea niitä nyt on. Mä en ole täysin perillä asiasta. Niin kauan siitä, kun mä oikeasti kuvasin ne. Mä oon vaan ollut niin läski, että mä en ole jaksanut kuvata. Ei kuvata, kun editoida niitä. Että I'm sorry for being so fat. Mutta nyt meidän täytyy kiivetä tonne. Mutta me ei kumminkaan haluta kuolla. Eikä me haluta jäädä kiinni noille ilkeille foppamiehille. Ja
Joo, saadaan tää peli pikkuhiljaa alta pois, tai eihän tää vielä lähelläkään läpi, mutta käyn täällä. Mä en oo ikinä käynyt täällä. Kuulitte oikein, en ole ikinä käynyt täällä. Mitä me löydämme täältä? Emme löydä mitään tarinallisesti hyödyllistä. Mutta nyt tuhlasimme vain aikaa. Vangittuaan kurun, roistot takavarikoivat hänen kävelykeppinsä ja kuukiven. Ilman näitä esineitä kurulla ei ole voimia. Me olemme nyt hoitaneet kaivosmiehet ja löydämme varmaan varastetut tavarat jostain luolasta. Se on varmasti salainen paikka ja sitä vartioidaan tosi tarkkaan. Totta! Mä veikkaan, että se on tässä kuilussa. Siitä kuilusta kulkee eniten miehiä sisään ja ulos. Hyvä paikka aloittaa. Mä meen. Äsken tapahtui jotain aika hirveätä, mutta mä en puhu siitä sen enempää, koska se oli aika hirveätä, mitä äsken tapahtui tön kutskenen aikana. Nuo luolat ovat pimeitä! Optimointilaseilla navigointi on helpompaa! Mutta nyt mulla oli kaksi ilmoitusasiaa, mutta nyt se toinen hävisi mun mielestä. Mitäs mä olinkaan? Mun esineet ovat täällä! Ne ovat varmasti tämän luolan perällä! Mikäs se oli se mun toinen asia? Sen toisen jutun mä muistan ihan selvästi, mutta sitä toinen nyt meni unholaan. En ymmärrä, mutta se ensimmäinen asia, mikäli ihmiset ei katso sitä perjantain pelinurkkausta, niin te ette tiedä, mutta ne ketkä katsoo, niin tietää, että ajattelin tossa niinku nää Ratchet & Clankit, kun Crash-pelit pelata läpi 1-3 alkuperäiset versiot, että siitä niinku mielipiteitä, että mitä me teemme tämän asian kanssa. Semmoisen idean mä vaan sain. Toinen keutto mulla oli, mutta nyt se meni unholaan. Niin kuin mä äsken sanoin. Eli unohdin sen. Koska olen hyvä... hyvä muistinen ihminen. Kaivosmiehet ovat täällä kaivamassa, siksi täällä on kaivosmiehiä. Voisin tehdä tuosta äskeisestä, kun mä varastin tätä jutun, niin pitkästä aikaa semmosen thumbnailin, että se varastettu esine olisikin yhtäkkiä niinku Slyn logo, tai Sly 3 logo, ja mennäs palaa perskarvat. Mites näitä ajettiin, Birds? Miksiköhän tää mun ohjain ei värise yhtään? Onkohan se vaan joku juttu tässä... tässä PS3-versiossa vai johtuuko se jostakin asetuksesta vai johtuuko se sitten ohjaimesta? ...kumpia kuin näyttävät. He ansoittivat kuukiven. Siinä on valolle herkkä laukaisin, eli jos me saadaan se ulos ja auringonvaloon, sen pitäisi sammua. Olivatpa viisaita kaivosmiehiä, mutta lähdetään nyt juoksuun ennen kuin meiltä loppuu aika. Mutta mikäli en nyt aivan väärin muista, niin tää ei ole niin pitkä juoksukohtaus, mutta voin kyllä olla väärässäkin. Speedrun mode activate. No niin, mehän ollaan jo täällä. Ja olemmeko me nyt ulko-oven lähistöllä? Kyllä olemme. Noin. Ja juostaan nyt vielä tuosta raosta ulos. Noin. Tuossa yksi päivä, kun pelasin Pleikkari 2:n vanhoja hyviä pelejä, niin mä huomasin jotain aika järkyttävää. Nimittäin ihmiset varmaan tuntee semmoisen pelin kuin Secret Agent Clank. Aika mainio peli. Mutta niinku mielipide otti hieman muuta, kun mä käynnistin pelin pitkästä aikaa sitten, kun se käynnistyi. Mä huomasin semmoisen logon, jonka alapuolella luki Sansaru. Eli niinku Sansaru ei ainoastaan tehnyt muutoksia Sly-sarjaan, vaan myös tätä Ratchet & Clank-sarjaan teki ylimääräisen pelin. Ja Sansarun perinteiden mukaan tämä Secret Agent Clank ei yllä niinku lähellekään perus Ratchet & Clank-pelien tasolle. Mutta on se sinänsä mielenkiintoista pelata niinku Clankille koko ajan. Se on siinä plussaa, että niinku
Kun joskus aina, kun pelaa Ratchet & Clankia, niin toivoo, että tulisi semmoisia Clankilla pelaamiskohtia, mutta tossa niinku pääsee pelaamaan koko ajan Clankilla, mutta on siinä sitten miinuksiakin, mutta nyt kun en lähiaikoina ole sitä pelannut, niin en jaksa ruveta luettelemaan mitään miinuksia asiasta. Mutta nyt murtaudumme tähän kassakaappiin. Käännetään. Fail. Taas. Noin. Kas näin. Kuukeppi. Ei kuukki. Joku. Mitä erikoista siinä kepissä on? Toinen ansa. Keppiä varten. He ovat vainoharhaisia ja äänestä päätellen he kutsuivat apuvoimia. Lauma vihaisia dingoja tekee tilanteesta kummasti mielenkiintoisemman. Onpas kummasti mielenkiintoista, mutta jostain syystä minä otin hittiä. En kyllä ymmärrä. Pois sitä, en näe. Nuo on ärsyttäviä, kun nuo... Nyt käy surkea. Tossa saatoitte luulla, että audio tuli myöhässä, mutta ei ollut. Mun reaktio tuli myöhässä. No, koitetaanpa nyt tehdä tää silleen... asiallisesti. Sanoinko mä just jotain siitä asiallisuudesta? Enpä tiedä. Kyllä mä taisin jotain sanoa, mutta ei se tainnut olla mitään kovin tärkeetä. Tuo on ärsyttävää, kun ne tekee niinku ylöspäin tullessa jonkun hyökkäyksen, niin kun menee siihen lähelle, kun ne nousee ylös, niin sitten käy ohrasesti. No he voi hemmetti, onko pakko kombottaa tolle, ettei kerke tehdä kakkaakaan. Meinas käydä surkeesti. Pois eestä. Coming through. Nyt ette saa minua kiinni. Mutta minkä takia sulla ei mennä takaperin? Ei tässä saa tyylipisteitä siitä, että miten päin menee. Skypeen tuli viesti, mutta enpä taida vastata. Tai vastaisin, jos kerkeisin, mutta kun ei kerkee, niin ei kerkee. Mihin minä nyt menen? Mä en luulin, että mä menen kohti kuolemaa. Ave voi soittaa. Enpä taida vastata. Taidanpa kirjoittaa hänelle, että... Taisinpa kirjoittaa hänelle viestin, jossa luki tuo, mitä minä äsken sanoin. Mutta nytpä me taidammekin tehdä jotakin kivaa. Mikäs tehtävä tää nyt on? Kaivosmies. Kerätäänkö me tehdä, että... Tai kereitähän me niinku, aina mä sanon, että kereitäänkö me, mutta niinku on monesti sanonut ja sanon uudestaan, että aikaa on rajattomasti, mutta ei jaksa aina ruveta renderöimään semmoista 30 minuutin videoa kautta editoimaan se, kun pitää katsoa kokonaan läpi se ja pistää kaikkea kivaa siihen. Ja joo, tehdään nyt vaan tää läpi. Mua häiritsee, kun mulla oli silloin aiemmin sanoin, että kaksi pientä ilmoitusasiaa, mutta se toinen pääsi unohtumaan. Mutta kerrataanpa vielä se ensimmäinen, eli Crash-pelit. Tehdäänkö läpipelusarja vai eikö me tehdä? Ja muutenkin kaiken maailman läpipelusarja, mitä haluatte nähdä tulevaisuudessa, niin ehdotuksia saa antaa. Toki älkää olko ujoja, kirjoittakaa vaan kommenttia. Ja joo, tehtiin tosta tupla voltti. Double front flip. En mä muista, että ympyrästä tulee tuo ukkosletsu. Ei ukkosletsu, kun ukkoshyppy. Mä tiedän, että sua hermostuttaa tavata opettajasi, mutta hän pyysi, että me käydään molemmat hänen luonaan. Ilman gurua, mä en olis Semmeri, jonka te näette edessänne. Mä vaan pelkään, ettei hän pidä mun kehityksestäni mystikkona. Mistä sä oikein puhut? Sä käytit aboriginaalien pallomuotoa hyvään Venetsiassa. Hän on ylpeä susta. Ehkä,
Mutta mä menetin malttini ja löin Octaviota! Ja autoit mua! Kurun on varmasti iloinen, kun ystävä tukee toista! Painu luolaan! Se vie sut hänen luokseen! Okei, Bentley! Mä lähden! Lähdetään. Catch turn, mennäänpä nytten. Ukkoshyppy. Aika järkyttävää, mulle on jäänyt Sly nelosesta ukkoslätsy mieleen. Ei se Ei se ole ukkoslätsy. Mary, yritä tuhota nuo tippukivipylvää kivillä! Tietenkin voit heittää myös vartioilla! No, heitetäänpä vartioista noin nyt. Penteleykin on iloinen. Penteleykin on iloinen. Ja me otamme tämän heppulin kantoon ja varastamme hänen arvokkaat esineen. Ei kun ei tuolla ollutkaan semmoista tornia. Toista tornia. Nää kun niin muistin, mutta enpä minä sitten muistanutkaan oikein. Haijaa. Oho. Haijaa. Noni. No, kuolepas nyt. Mitä? Mitä? This game does not like me. Ja nyt tulee tommonen jutska. Kaivoksen virtauskartan mukaan sun edessä oleva ovi on sinetöity kiinni! Sitten mä murran sen! Mitä hyötyä on nyrkeistä, jos niillä ei voi murtaa rautaovia? Mahdotonta, jopa sulle! Ei, päästäksemme siitä läpi, meidän pitää lisätä tämän männän painetta! Haluatko, että mä lyön sitä? Se onnistuu! Hyppää tuon männän päälle aboriginaalissa, pallomuodossa ja iske se alas! Sitten hydraulinen paine kasvaa ja ovi avautuu varmasti! Mäntä varo! Kohta saat lihaa päällesi! Elikkä, mun piti sanoa jotain aika viisasta. Niin, Bentley niinku puhuu täällä niinku meistä. Täällä, että meidän pitää lisätä sen painetta. Mitenpä minä vaan näen Bentleytä täällä. Ei pahalla Bentley, mutta sua ei oo kutsuttu. Tää on Mörryn oma tehtävä. Maista tuota mäntä! Minäpä maistan. Oho, väärä namiska. Oho. Ebyin trickshotti. Mutta nyt juostaan karkuun. Jostain syystä tässä pelissä, kun Mörrillä juoksee alamäkeen, niin se bugii silleen, että Mörri pomppii siihen silleen boing. Avataksesi tän, sun pitää kasvattaa painetta kaikissa kolmessa männässä. Mitenköhän tässä minun käy? Viime kerralla, kun mä tätä peliä pelasin läpi kesällä, niin mä vaan pompin tässä näin silleen, mä pompin hirveen korkealle. Sitten mä hetken päästä huomasin, että uudella menet, eikö sitä pitäisi pikkuhiljaa mennä alaspäin. Mä niinku pompin niin korkealle, että nää kerkes nousta niinku melkein saman verran takaisin jo, mitä mä olin pistänyt niitä alaspäin. Niin. Niin joo, se toinen asia, mikä mun piti sanoa aiemmin, oli se, että... Mä tein sen, niin. Elikkä, mä ensin tehdä live-kommentaroista hauskasta tarinasta, joka mulle sattui kolkkiluokalla. Mutta, se on vähän lyhyt tarina, niin en mä siitä jaksa sitten ruveta. Tai riippuu vähän myöskin teistä, että haluatteko kuulla sitä edes. Mutta siitä olisi aika lyhyt video silleen, että siitäkin saa jättää kommenttia. Mun pyhää matkani guruni luo ei pysäytä mikään naamioitu friikki! Vaikka sä voittaisit, sä et pääse minnekään! Tossa ovessa on sähkölukitus! Sama virtapiiri yhdistää koko alueen, jopa kaikki porat! Sitten mä heitän tämän pelle poriin! Se saattaa hajoittaa piirin, kokeile! Haijaa, heitetäänpä tämä äijä poriin. Mutta miksi just poriin? Miksei vaikka Turkuun? Turku on paljon parempi paikka. No, äläs käy kimppuun, minä heitän sinut Turkuun. Noin.
Vielä yksi. No. No johan on! Naamio juoksee! Ei minun vaan! Mielenkiintoista! Käy Kurun luona, hän osaa selittää! Oven pitäisi olla nyt auki, kun piiri on rikki! Palasin mestarini luo! Musta vesi on kirkastunut! Mä pyytäisin hitsit! Haabjuhaja. Niin! Mä haluan palata ystävieni luo ja me toivottiin, että säkin tulisit mukaan! Babaji? Sä viihtyisit varmasti, me osataan pitää hauskaa! Hatajuba, hatafintind, hatajja, hatajajaja. Kaivosmiehet, hyrräkopterit ja pimeän maan naamio, niin paljon on tehtävä, mutta me autetaan, mä lupaan. Uudahaa. Kiitti Kuru, mustakin on kiva nähdä sua. Pau, siinä on tämän episodin loppu soinnut ja pelistä 9% läpi. Tää pelihän on läpi siinä 50 vai 60%. Oho. Eli tää peli on siis läpi 50 vai 60% välivaiheilla ja jep, 9% mennyt, eli kohta ollaan in the clear, vaikka mä en tiedä mitä se meinaa. Se on Mörri sano silleen Sly ykkösen finaalikentässä. Tehän nyt vaan plätsi maa tonne veteen, eli maa plätsi. Plätsimaa. Ei kumminkaan haluta osua tuohon tehtäväjutskaan, koska me tehdään se seuraavassa jaksossa, mutta minä heitän tämän kiven, en voikaan heittää. Mä hyppään tältä katolta triplavoltin tonne veteen ja siihen me lopetetaan tää jakso. Here goes nothing.